Arvaisia Oraclen yhteistyössä järjestämään webinaariin koskettaen Oraclen arkkitehtuuria, jatkuvuuden suunnittelua, hallintaa ja tietoturvaa. Mun nimi on Matias Löfman, mä oon Advancelainen, vastaan meillä myynnistä. Toimin tässä moderaattorina ja avaan myös tässä tilaisuudessa vähän näkökulmia tähän liiketoiminnan jatkuvuuden hallintaan ja IT:n yhteispeliin. Jukka Männistö Oraclelta käy läpi tänään Oracle-versiointiin liittyvää asiaa ja miksi se on erityisen tärkeää ottaa suunnittelupöydälle tällä hetkellä version nostot, jos sitä ei olla jo tehty organisaatioissa. Kollega Petri Ikonen Advancelta käy sitten tuossa webinaarin päätteeksi kahdesta näkökulmasta läpi Oraclen kyvykkyyksiä, eli toinen on Oracle vikasietoisuus käytännössä ja toisessa puheenvuorossa niin sitten Oraclen tietoturva käytännössä. Lopuksi meillä on Q&A. Jos teillä on kysymyksiä, voitte heittää tuohon question and answer nimellä menevään boksiin kysymyksenä, niin vastataan niihin sitten tuossa lopuksi. Pidemmittä puheitta hyökätään päivän epistolaan. Advance, niille joille meidän firma ei ole täysin tuttu, niin tehdään tietokantaa ja pilvipalveluita kattavasti. Nykymaailmassa voisi puhua hybridiympäristön asiantuntijana. Eli tehdään asiakkaiden tietojärjestelmien parissa töitä, oli ne sitten missä vaan. Että hyvin useasti asiakkailla on omaa konesalia tai co-location-tyyppisessä tai datakeskuksessa omat tietojärjestelmänsä ja me sitten valvotaan, ylläpidetään ja kehitetään näitä näissä omissa konesaleissa, co-location-keskuksissa ja pilviympäristöissä näiden yhdistelmissä. Tähän liittyy hyvin usein hyvin paljon tämmöistä arkkitehtuurisuunnittelua ja lisenssioptimointia ja sitä, että pystytään rakentamaan hyvin kustannustehokkaita järjestelmäalustoja, jotka sitten palvelee liiketoimintatarpeita parhaalla mahdollisella tavalla. Käyttöpalvelut tietysti kattaa järjestelmien valvonnan ja ylläpidon ja oikeastaan kaikki tietokantatyöt, mitä vaan kuvitella voi, niin niihin pystytään tarjoamaan asiantuntijuutta. Ja Oracle-tietokantojen lisäksi niin näitä samoja palveluita tarjotaan myös SQL-servereihin, PostgreSQLiin, MariaDB, MySQL-puolelle, MongoDB:hen, DB2, eli oikeastaan näihin kaikkiin enemmän käytössä oleviin kantoihin, mitä Suomessa näki. Jatkuvuuden hallinta ja tietokantojen tietoturvaosioita, niitä tarkastellaan syvemmin tänään, mutta lisäksi tehdään sitten tämmöisiä dataplatformeja asiakkaille palvelemaan raportointitarpeita. Asiakkaina meillä on hyvin laajasti eri kokoisia organisaatioita, pääasiallisesti Suomen maalla ja globaaleja toki suuri osa näistä. Valvotaan ja ylläpidetään 24/7 moodissa suurta osaa asiakkaiden kannoista. Tehdään hyvin paljon lisenssikonsultointia ja tämmöistä jatkuvuuden hallinnan suunnittelua ja toteutuksia. Viisaat ovat joskus aikaisemmin sanonut, että jos ei varaudu pahimpaan, niin silloin varautuu epäonnistumaan. Ja tässä on oikeastaan kyse tässä liiketoiminnan jatkuvuuden hallinnassa ja sen suunnittelussa. Tuon IT-näkökulmasta on tärkeää miettiä, miten se sijoittuu tuohon kokonaisuuteen. Eli se on yrityksen johtotasolta lähtevää suunnittelua, joka on turvallisuusjohtamista ja riskienhallintaa. Operatiivisessa toiminnassa sitten joudutaan miettimään näitä käytännön tapoja, miten tätä tehdään ja eri liiketoimintayksiköittäin ja IT-näkökulmasta se on sitten ihan näitä käytännön toimenpiteitä rakentaa näitä vikasietoisuuksia, dokumentoidaan, harjoitella näitä palautumisia, toipumisia, jotta oikeasti pystytään palautumaan tämmöisissä häiriötilanteissa. Ja tässä vielä visuaalinen hahmotelma, että miten tämä lähtee rakentumaan, eli kuten huomaatte, niin alhaalla vasemmalla niin on näitä IT:n tuntemia
palikoita, mitkä sitten rakentaa sitä kyvykkyyttä backupien ja varasaittien rakentamiseen, prosessien dokumentointiin, hallintaan, harjoitteluun, ja siitä sitten rakentuu kyvykkyydet siihen, että pystytään tekemään sitä riskienhallintaa ja voidaan varmistaa, että liiketoiminta on kyvykäs jatkamaan, vaikka tulisikin ongelmatilanteita. Mutta johto pitää olla sitoutunut tähän tekemiseen, muuten tämä on narulle työntämistä. Ja tietysti tämä järjestelmien kriittisyyden analysoiminen on semmoinen lähtötoimenpide, joka on oikeastaan pakko tehdä, eli kaikki järjestelmät ei ole ihan samanarvoisia. Ja näillä on sitten sovittava ne yhteiset tavoitteet, että mitä ollaan lähdössä rakentamaan. Tällä on ihan tämmöisiä oikean maailman sovellutuksia näillä vikasietoisuuden rakentamisilla, eli jos näitä ei ole tehty näitä toimenpiteitä ja tulee vakava häiriötilanne, joka kaataa järjestelmät ja tulee liiketoimintakatko, niin se on selvää, että menetetty liikevaihto on tosiasia, mutta myös suunnittelemattomat palautuskustannukset saattaa yllättää, ja tämmöinenkin isompi näkökulma kuin, että nämä mainehaitat, mitkä tulee tämmöisistä pidemmistä katkoista, niin voi vaikuttaa ihan faktisesti tähän yrityksen markkina-arvoon, että saattaa sulaa rahaa suuriakin summia yrityksen arvosta. Ja tämä maineriski sisältää myös sen, että nykyiset asiakkaat eivät välttämättä enää luota tähän palveluun ja halua jatkaa, ja totta kai vaikeuttaa myös uusia asiakkuuksien hankkimista. Lisäksi jos tässä on jonkun sorttisia tämmöisiä regulatory frameworkia pelissä teidän toimialalla, niin niistä todennäköisesti seuraa jonkun sorttisia sanktioita, etenkin jos nämä häiriötilanteet painottuu tuonne tietoturvapuolelle ja tässä on jonkun sorttinen tietomurto kyseessä. On erityyppisiä työvaiheita, mitä on tehtävä sitten tuossa suunnittelussa ja selvitystyötä, että saadaan vähän semmoista baselinea luotua ja tietysti nämä vaatimukset kertoo hyvin paljon, miten asioita on tehtävä, eli jos siellä on tämmöisiä HIPAA, SOX, PCDSS tai muuta tämmöisiä frameworkkeja ja finanssivalvontaa, niin sieltä tulee aika paljon esimerkiksi Katakri, niin ohjeistuksia, miten asiat on pakko tehdä. Ja lisäksi esimerkiksi tämmöiset liiketoimintavaatimukset, minkälaisia service level agreementteja on sovittu omien asiakkaiden suuntaan, mitkä on sitä kautta ehkä määritelty restore time ja restore point objectiveit, eli kuinka pian on palauduttua ja kuinka tuoreeseen dataan on pakko pystyä palautumaan. Nämä tietysti vaikuttaa aika paljon toimintatapoihin. Tietysti sijaintipaikka, että miten tätä IT:tä pyöritetään, vaikuttaa paljon siihen suunnitteluun, että onko oma konesali vai onko jopa julkinen cloudi, miten tätä tehdään. Alusta mielessä siinä tulee etenkin lisenssien suhteen niin paljon kysymyksiä siihen, että miten se rauta-alusta tai järjestelmän alusta yleensä tehdään, että onko dedikoitua rautapalvelinta, onko tarve virtualisoidulle ympäristölle, kenties tämmöisille hyperkonvergenssialustoille, Nutanix, SimpliVity tai vastaavat, onko kenties julkinen pilvi kyseessä. Ja sitten jos meillä on näitä eri komponentteja, niin onko ne sertifioitu Oraclen toimesta, että saadaan toimivia järjestelmiä. Käyttöjärjestelmät, levyjärjestelmät yhtä lailla vaikuttaa tähän suuresti, että miten asioita voidaan tehdä, ja backup-järjestelmä ja sen toimintatavat. Tietysti myös tietokantan näkökulmasta niin instanssimäärät, tietokantojen koot ja instanssien liiketoimintakriittisyys määrittelee hyvin paljon, että kuinka paljon paukkuja laitetaan eri järjestelmiin. Eli tässäkin syytä muistaa, että kaikki järjestelmät ei ole samanarvoisia, että siinä voidaan tehdä kulukontrollia, kun määritellään tätä kriittisyyttä eri järjestelmille. Ja lisenssit tietysti, kun puhutaan tämmöisestä lisenssituotteesta kuin Oracle-tietokanta, niin on suuri merkitys, että onko meillä käytössä Standard Edition, Enterprise Edition, onko meillä prosessorimetriikka vai lasketaanko käyttäjiä, onko meillä kenties käytössä tämmöiset Application Specific Licensing eli ASFU-lisenssit, silloin sitä saa käyttää vain lisenssiä siihen kyseiseen järjestelmään ja tiettyyn käyttötarkoitukseen.
onko meillä käytössä kenties jotain optioita, joilla pystytään tekemään tiettyjä asioita. Ja sitten jos meillä on vielä esimerkiksi virtualisointi käytössä, niin pitää olla erityisen tarkka Oraclen kanssa, että miten se suunnitellaan, että se on sitten license compliant. Että siinä saattaa tulla sitten tämmöisiä kustannustekijöitä vastaan. Eli näillä päästään hyvin käyntiin, jos ruvetaan miettimään, että mitä kaikkia komponentteja pitää tämän tietokannan näkökulmasta huomioida suunnittelussa. Ja vikasietoisuuden rakentaminen lähtee sitten niistä backupeista, mahdollisesti HA-klusteroinnista, disaster recovery-saiteista, riippuen tietysti, mitkä on nämä RTO, RPO ja SLA-vaatimukset. Näillä saadaan sitten ne palikat ojennukseen. Sitten kun meillä on jonkun sorttinen toimiva ympäristö olemassa, niin dokumentointi on kriittinen koko harjoituksen onnistumisen kannalta. Eli riippuvaissuhteiden dokumentointi, palautuksen ja vaiheiden dokumentointi, eli on hyvin kriittistä tietää, että kuka saa tehdä mitä ja missä järjestyksessä ja missä vaiheessa vastuut siirtyy. Ja tämän päivitys ja ylläpito tämän dokumentoinnin. Ja tämä on pakko testata, eli pitää sopia eri osapuolten järjestelmätoimittajan, konesalitoimittajan, mahdollisesti muiden osapuolten kanssa, että koska ja miten tämä voidaan testata. Se pitää testata ja harjoitella, ja jatkuvuuden hallinnan kannalta niin tämä pitää taas päivittää ja ylläpitää tämä dokumentointi. Muuten se ei ole toimiva, että jos siellä on puolet infrastruktuurista tai pahimmillaan koko infrastruktuuri vaihtunut ja meillä on dokumentointi siihen edelliseen versioon, niin sillä ei ole hirveästi roolia sitten siinä vikatilanteessa. Toinen näkökulma vielä, jos mietitään tätä liiketoiminnan jatkuvuuden hallintaa IT-näkökulmasta, niin helposti se menee siihen rautapuolen fundeeraamiseen ja miten saadaan järjestelmät pystyyn, mutta toinen puoli on data ja tietoturva astuu siihen kuvaan. Se on osa tätä jatkuvuuden hallintaa. Eli on paljon toimijoita, niin sisäisiä kuin ulkoisia, joilla on intressejä yrityksen dataan, koska se data on arvokasta. Siellä on henkilötietoa, taloustietoa, terveystietoa, saattaa olla yrityssalaisuuksia, mikä on asia, mikä yleensä katsotaan tietoturvaa miettiessä, ja saattaa olla tämmöistä tärkeää dataa. Ja ne on siellä tietokannassa nämä tiedot, ja se on pakko ottaa huomioon tässä suunnittelussa, ja se tietokanta tulee suojata ja rakentaa sitä havainnointikykyä mahdollisiin tietoturvaloukkauksiin. PwC:n turvallisuusjohtaja on todennut, että suojatkaa data, unohtakaa ulkokehä. Ja tässä vähän on se sama ajatus, että tyypillisesti niitä paukkuja halutaan laittaa sinne ulkokehän kovettamiseen ja tykkien asentamiseen muurin päälle. Saadaan ammuttuja pöpöjä, jotka uhkaa muuria, mutta unohdetaan se, että siellä muurien sisäpuolella saattaa olla tyytymättömiä vanhoja työntekijöitä tai nykyisiä, saattaa olla hakkereita, jotka on saanut käsiinsä jonkun työntekijän tunnukset ja pystyy hyödyntämään niitä. Eli meidän pitää kyetä seuraamaan sen tietokannan tapahtumia ja luomaan sinne sääntöjä. Petri kertoo sitten tästä lisää. Tässä muutamia tämmöisiä tosielämän tapauksia, jotta tämä ei jää liian hähmäiseksi. On varastanut nämä Oraclen markkinointimateriaalista, josta johtuen nämä on ulkomaan keissejä, mutta ehkä antaa sitä kontekstia vähän, että miten nämä asiat suhtautuu oikeassa elämässä. Eli jos vasemmalta lähdetään, niin Wells Fargo, mahtavan iso toimija, niin 4 tunnin konesalin tippuminen linjoilta niin tarkoitti 5500 toimiston hiljenemistä ja sen myötä niin hirveän paljon business kärsi ja 2% julkisen osakeyhtiön markkina-arvoista suli pois, mikä on valtavan paljon noissa volyymeissa. Seuraavassa tapauksessa niin terveyspuolella niin sairaalat seisoi 5 päivää, kun ransomware-hyökkäys iski juuri kriittisten päivitysten aikoihin. Eli melkein 3000 potilastoimenpidettä jäi tekemättä, mikä on melko vakavaa taas omalla puolellaan. Seuraavassa versiossa niin ikävä tapahtuma tietysti, että
2 backup-systeemiä feilaa samaan aikaan, mutta useiden päivien toimintakatkos. Tietysti tämmöiset julkiset toimijat ei ehkä ole ihan samanlaisen kärsimyksen kohteena kuin yksityisellä puolella ollaan, kun saattaa liiketoiminta kaatua alta, jos nämä katkot menee liian pitkäksi, mutta ihmisten elämään vaikuttaa suuresti. Ja viimeisenä vielä tuo Deltan 5 tunnin katkos ja 150 miljoonan dollarin kustannus. Ne on suuria nämä riskit, ja ne on syytä ottaa huolella. Mä alan pikkasen olemaan yliaikaa jo. Näytän vielä pari työkalupalikkaa, mitä meillä on Oraclen portfoliossa, millä pystytään tätä vikasietoisuutta lähteä suunnittelemaan. Petri kertoo sitten näitä softapuolen työkaluja, mutta rautamaailmasta on syytä muistaa, että Oracle tarjoaa portfoliostaan tämmöisiä X8-2-sarjan servereitä, eli tämmöisiä rautapalvelimia, mitä pystyy hyödyntämään, ja on Oracle Database Appliancea, eli tämmöisiä kokonaisuuksia, joita päivitetään, missä koko stack päivittyy kerrallaan ja suunniteltuja tietokantojen ajoalustoiksi. Vähän isompiin ympäristöihin Exadataa, mitä myös pystyy ostamaan pilvimallisesti omaan konesaliin, ja meillä on Oraclen julkipilvi. Kaikki erinomaisen kyvykkäitä ajoalustoja suunniteltuina Oraclen työkuormille. Ja Oraclen oma virtualisointiteknologia tällä hetkellä on Oracle Enterprise Linuxin mukana tuleva Virtualization Manager. Eli se on ainoa nyt lisenssimielessä turvallinen virtualisointikeino. Voidaan tätä katsoa sitten, jos aihe kiinnostaa teitä, niin tarkemmin one-on-one-sessioissa. Mutta meiltä löytyy rauta-alustaa, millä tätä voidaan tehdä. Ja esimerkkinä vielä ennen kuin luovutan puheenvuoron eteenpäin, niin muutama konfis, mitä Oracle Database Appliancein avulla voi esimerkiksi vikasietoisuuteen harkita. Eli lähtee siitä, että sulla on yksittäinen rautapalvelin, siihen, että sulla on 2 noodin High Availability ODA-palvelin yhdessä konesalissa. Näitä voi tietysti rakentaa myös tämmöisiä vaikkapa aktiivi-passiivi-klustereita 2 ODAn varaan tähän samaiseen yhteen saittiin. Jos meillä on 2 konesalia käytössä, niin voidaan tehdä näitä disaster recovery kokonaisuuksia, missä meillä on sitten 2 palvelinta eri konesaleissa ja hyödyntää sitten disaster recovery-teknologioita. Järeimmässä mallissa voi hyödyntää näitä HA-laitteita, missä meillä on sitten 2 noodia molemmissa saleissa ja disaster recovery-teknologian välissä. Seuraavaksi Oraclen Pre-Sales-organisaation Nero Jukka Männistö näyttää meille vähän Oracle-versiointiin liittyvää asiaa. Muistutan vielä, että Q&Ahan voi pudottaa kysymyksiä, vastataan niihin lopuksi. Luovutan puheenvuoron eteenpäin. No niin, tervehdys kaikille, eli Männistö Jukka Oraclelta, teknologia-arkkitehti myynnin tuesta, ja tämän päivän teemana miksi päivittää versioon 19c ne omat tietokantaympäristöt, jos ei siellä vielä olla. Siinä Safe Harbor Statement. Mulla on ainakin yksi slaidi täällä, missä maalaillaan vähän tulevaa, ja se on visio, ei välttämättä tule toteutumaan sellaisenaan, mutta antaa kuitenkin suuntaa siihen, miten tämä meidän versiokehitys tulevaisuudessa tulee menemään. Niin tämä sen takia, että ette tule jälkikäteen sit sanomaan, että sinä lupasit silloin 5 vuotta sitten, että tämä asia menee näin, ja ei se mennytkään. Niin. Mutta päivitykset. Ja mitä ei tulisi tehdä, tämä on osuus mörköopera, eli tämä kalvosetti on pääsääntöisesti meidän Upgrade-tuotepäällikön Mike Dietrichin tekemä setti, ja tässä on hänen saamiaan sähköposteja asiakkailta. Eli tammikuussa 2019 on joku herännyt kyselemään, että mitä pitäisi tehdä, kun kannat on jääneen versioon 7 ja pitäisi ruveta päivittämään niitä versioon 12. Niin tämä on edelleenkin jossain määrin joka päivästä. Tämä on ehkä räikeimpiä esimerkkejä, että miten paljon versiot voi jäädä jälkeen. Siinä voi olla syynsä, miksi tällaiseen tilanteeseen ihan, että on joku
tuotannonohjausjärjestelmä, mikä on ihan umpinainen, mihin ei ole ulkopuolisia yhteyksiä, ja se ajaa asiansa siellä, mutta sitten jonain päivänä, kun palvelimet siellä alla on pakko päivittää uudempiin, niin nykyiset käyttisversiot ei enää tue niitä vanhoja kantaversioita, ja soppa on aikamoinen kyllä siinä, jos 5 version yli pitää hypätä. Siellä on sitten jo asioita tapahtunut jonkun verrankin, vaikka aika hyvin ollaan taaksepäin yhteen sopivia, niin tässä menee käytännössä kaikki uusiksi, klientit, Forms-sovellukset, iso jumppa. Toinen esimerkki, haluttaisiin 10-versiosta ja kohtuu vanhasta käyttisversiosta vielä, niin käytännössä katkotta päivittää uudempaan, niin löytyyhän tähän työkalut, mutta siinä on myöskin iso jumppa olemassa, eli ei kannata jäädä niiden versioiden kanssa sinne, tai sitten jotain halutaan jatkaa 9i rakin ajamista, että jos sinne saisi vaikka 11G clustervaren alle. Kaikki tukemattomia versioita. 9i julkistettiin vuonna 2001, eli 18 vuotta ajettu samaa versiota, niin töitä tiedossa aika paljon. Eli tämä oli osa varoitukset, älkää pudotko tähän ansaan. Vaikka se järjestelmä olisi sellainen, että se toimii, niin jonain päivänä tulee pakko päivittää rautaa, käyttistä siellä alla, tai ruveta rakentamaan integraatioita jonnekin muualle, ja sitten siinä ollaan niiden klienttiversioiden kanssa ihmeessään. Ja miksi päivittää? Niin 19C on nyt ulkona, ja sille löytyy tukea tonne 2024 huhtikuulle saakka ihan tämä perustuki, ja sen jälkeen vielä extended supporttia huhtikuulle 2027. Eli ennen puhuttiin Oraclella terminal releaseistä, nyt on tällainen long term support versio, ja esimerkiksi 19C on sellainen, ja kuten näette, niin ei siellä ole hirveätä hyppyä tapahtunut tuolta 12, eli tämä on sisäisesti 12 perhettä edelleenkin, mutta vuonna 2018 me muutettiin meidän versiointikäytäntö siten, että meille tuli nämä vuosiversiot. Eli sisäisesti ollaan edelleenkin 12 versiossa, ja tämä on hyvä muistaa. Siinä esimerkiksi kun sovellustoimittajat sanoivat, että he tukevat vain Oracle 12, ei he tue Oracle 19, niin käytännössä se on patchitasojen eroja, mitä siellä on, eli se on sitä 12 tuoteperhettä. 11.2. löytyy vielä tämän vuoden loppuun Extended Support, ja sen jälkeen sinne on tämmöinen 2 vuoden mittainen Market Driven Support. Tämä on joskus herättänyt hämmennystä, että mitä tämä Market Driven tarkoittaa, niin ostamalla tuon Market Driven Supportin, niin asiakas saa muun muassa patchit Trio 1-bukeihin, ei muihin, eli se on sitten jo hyvin rajoittunut tuki. Tietoturvapatchit tulee myöskin. Ja sitten saa konsultointiapua uudempaan versioon siirtymisessä, mutta toi on tuommoinen 11.2 spesialiteetti, toi Market Driven. Muissa versioissa sellaista ei ole näkynyt. Ja tosiaan, niin kuin sanoin aiemminkin, niin tämä 19 niin on 12.2 perhettä, eli mikä on lähtenyt 2017 vuoden puolivälistä 12.2 esittelyllä version 18 kautta sitten tähän 19. Ja tosiaan tuossa on toi Mossi Note, mistä löytyy nämä tukitiedot aina. Se meidän tuki pitää sitä ajan tasalla, eli toi on sellainen note, minkä numero kannattaa painaa muistiin, ja aina kun on versioista jotakin keskustelua tai mietittävää, niin tuolta löytyy vastaukset kysymyksiin. Tai sitten ottamalla yhteyttä esimerkiksi meikäläiseen, niin katsellaan yhdessä, miten mennään asioissa eteenpäin.
Ja tässä on se tulevaisuuskalvo, mistä puhuin, eli vuosittain tulee uusi versio, siihen tulee 4 kertaa vuodessa, tai itse asiassa 3 kertaa vuodessa patcheja, ja tuossa on sitten se mielenkiintoisuus, eli tämän suunnitelman mukaan niin joka 3. vuosi tultaisiin julkaisemaan tämmöinen long-term support-version. Tuleeko niin tapahtumaan, niin sitä ei ole missään vielä päätetty, ja tämä on se syy, miksi tuossa oli pontevasti se Safe Harbor Statement, mutta suunnitelmissa on, että 3 vuoden välein julkaistaisiin tällainen long-term support-versio. Ja nämä väliversiot, sit, mitä siinä on, niin niiden tuki on aika paljon lyhyempää. Ei tarkoita taaskaan sitä, että hyppikää vaan näiden long-term support-versioiden välillä. Jos täällä tulee uusia mielenkiintoisia ominaisuuksia, mitä te tarvitte, näitä kutsutaan myöskin innovation releaseiksi, näitä väliversioita, niin tulee uutta toiminnallisuutta, niin ainakin ottaa sitä testikäyttöön, sovelluskehityskäyttöön ja tutustua niihin ja siirtyä sitten tuotannossa uusiin versioihin, kun niitä julkaistaan. Ja monestihan näistä päivityksistä pelkona on se, että miksei oteta uudempaa versioa käyttöön, niin aina se, että kun se on se ykkösrelease jostakin, niin ei me sen kanssa lähdetä tekemään mitään. Niin siinä kannattaa muistaa aina se, että se on uusin versio ja se sisältää kaikki aikaisempien versioiden patchit ja yleensä jonkun verran vielä lisäkorjauksia. Et jos ei sen uusia ominaisuuksia rupea yltiöpäisesti hyödyntämään, niin yleensä nämä uudet versiot on vakaampia kuin mikä se edellinen versio on. Sitten kokonaan uusi versio tai uusi ominaisuus, mikä tulee ensimmäistä kertaa, niin sen testailuun kannattaa käyttää vähän enemmän aikaa, että se varmasti täyttää ne oman organisaation vaateet. Ja tosiaan joka releaselle luvataan vähintään 2 vuoden patchien jatkuvuus, eli aina kun tulee uusi versio, niin jos te siirrytte siihen heti, niin on taattua, että vähintään 2 vuotta se on tuen piirissä ja patcheja toimitetaan siihen. Se on se minimi. Ja tässä on linkki meidän tuen dokumenttiin, mistä löytyy myöskin nämä tukipäivämäärät. Ja sitä kannattaa seurata samalla tavalla kuin sitä aiempaa notea. Eli täältä löytyy aina se viimeisin totuus ja sitten lisätietoja, jos siellä on jotain rajoitteita tai laajennuksia tullut joidenkin versioiden tukiin, niin toi PDF on sellainen, joka päivittyy ja sitä kannattaa seurata. Ja sitten kun lähdetään niitä päivityksiä miettimään, niin kannattaa myöskin lukasta tämä klienttisertifikointi matriisi tuolta My Oracle Supportista, eli välttämättä aina siihen klienttipäähän ei tehdä mitään muutoksia, kun tietokantaa päivitetään. Niin tässä on hyvä matriisi, mistä voi katsoa, että vieläkö se oma klienttiversio on tuettu sen käytössä olevan tietokantaversion kanssa. Ei välttämättä tarkoita sitä, että jos ei se ole tuettu kombinaatio, että mitään ongelmia tulisi, mutta se on kuitenkin tukematon versio silloin, eli jos tulee jotain ongelmia, niin Oraclen tuki ei siinä pysty auttamaan, koska jos klienttiversio on niin vanha, että se ei ole enää tuen piirissä. Ja samoin myöskin, jos on vanha versio, joka ei ole enää tuen piirissä, niin niitä ei sertifioida uudempia versioita vastaan. Eli tämä on esimerkiksi mielenkiintoinen tämä Violetti VOS, eli kombinaatio on ollut joskus tuettu, mutta nämä ei ole enää tuen piirissä. Eli se on ollut sertifioitu kokoonpano, se toimii, mutta sitä ei enää tueta. Toi
Doc-ID kannattaa pistää talteen itselleen, kun päivityksiä miettii, niin sieltä löytyy vastaukset näihin klienttiversiokysymyksiin. Ja sitten asioita, mitä on huomioitava, kun mennään tuonne 19C, niin SC2 poistuu rakkituki version 19 myötä. Eli 19C jälkeen Real Application Cluster on saatavissa vain ja ainoastaan Enterprise Editioniin. SC2 tuli tämä Standard Edition High Availability, eli Oraclen cluster-varella tehdään failover-clusterin tyyppinen ratkaisu, mikä kuitenkin mahdollistaa sitten katkottoman failoverin noodista toiseen. Eli suunniteltuja katkoja pystytään tällä vähentämään. Toinen iso muutos, mikä 19 tuli, niin jokaiseen tietokantaversioon, XC, Standard Edition 2, EE, niin niihin kuuluu maksuttomana 3 pluggable databasea per container. Eli aiemmin niitä sai ilman multitenant optionia olla 1, ja SC2 ei saanutkaan sitä, eli se oli pelkästään 1, niin nyt kaikkiin releaseihin saa 3 PDPtä. Eli voi ruveta tekemään kantakonsolidointia ilman sitä multitenant lisenssiä. Ja sitten kun mennään versioon 20C, niin siellä ei enää tällaista perinteistä tietokantamallia ole, vaan ainoa vaihtoehto on käyttää näitä pluggable databaseja. Eli nyt kun menette siihen 19C, niin kannattaa ne kannat konvertoida jo pluggable databaseiksi, koska niitä saa 3 per container, ja sitten kuitenkin seuraavan upgradein yhteydessä on viimeistään siirryttävä sinne pluggable database-teknologiaan, ja tämä ei ole mikään rangaistus. Pluggable database toimii ulospäin, sovellus ei tiedä, että käyttääkö se tällaista perinteistä tietokantaa vai pluggable databasea, niin ei muuta kuin rohkeasti sinne. Ja tässä on vielä muistutuksena tämä uusi versiointi, eli sieltä tulee vuosi, update ja revision numero on näitä uusia versioita, miten tuo numerointi juoksee. Ja tässä on linkki tonne Mike Dietrichin blogiin. Kaveri on upgrade-puolen tuotepäällikkö, vastailee myöskin kysymyksiin hyvinkin aktiivisesti, eli kannattaa seurata hänen blogiaan. Siellä on paljon hyviä vinkkejä ja tietoa tulevista versioista ja asioista, mitä pitää huomioida päivitysten yhteydessä. Tässä oli mun osuuteni, ja tosiaan pistäkää kysymyksiä, jos tuli, niin sinne Q&A-asioon, niin vastaillaan tämän session lopuksi niihin. Kiitoksia. Kiitos Jukka, ja tässä kun vaihdetaan esitystä Petrille, niin voisin kyllä vastata tähän Samin esittämään kysymykseen jo nyt, eli esitysmateriaali voidaan kyllä jakaa sellaisenaan myös, mutta tämä sessio myös on nauhoitettu, eli jos on tarve esimerkiksi välittää tietoa kollegoille organisaatiossa, niin voi lähettää myös sitten tuon linkin videoon heille, taikka sitten PDF-nä nämä esitykset tulee jaettavaksi. Kiitoksia Jukka, ja Petrille puheenvuoro. Kiitoksia kovasti. Jukalle ensiksi kiitoksia hyvästä esityksestä. Siellä oli harvinaisen mielenkiintoista tietoa etenkin noista tulevista tietokantatuotteista tuon 20 suhteen. Ja mutta niitä ei nyt sen enempää, vähän sivutaan ehkä tässä, mutta mulla on tosissaan tarkoituksena
puhua tuosta high availabilitystä ja disaster recoverysta. Ensin pieni sananen itsestäni, että olen tosissaan Petri Ikonen, toimin tuossa Advance IT:llä konsulttina ja puuhastelen siellä näiden parissa jonkun verran paljon, että tarjotaan erinäköisiä ratkaisuja. Myös tämän mainitun aiheen, mitä mä tässä käsittelen myös seuraavan aiheen, eli tietoturvan kulmalta myös. Ja ensimmäisenä voisin sanoa tässä näin, että tässä esityksessä keskityn lähinnä, ja oikeastaan seuraavassa esityksessä keskityn tuohon aiheeseen niin Oraclen ja Oraclen tietokantojen kulmasta. Varsinkin tuossa tietoturvassa tämä on erittäin tärkeää muistaa, että käsitellään oikeastaan vain kannan osalta asioita, ei oteta sen kummempaa kantaa tuohon laitepuoleen, eikä fyysisiin toteutuksiin, eikä laitevalintoihin sun muihin. Ja oikeastaan tässä DR-osiossa on vähän sama kulma, että sielläkään ei sitten tuohon rautapuoleen oteta palomuuriasioihin ja tämmöisiin oteta niin isoa kulmaa, kun käydään vaan tässä pikaisesti nämä teknologiat läpi, mitä on tarjolla. Oraclehan tarjoaa äärimmäisen hyvän setin tuommoista hyväksi koettua ja varsin turvallista ja jo pitkän aikaa markkinoilla olleita HA- ja DR-teknologioita. Käydään niitä vähän tässä läpi ja sitten näistä esityksistähän on luonnollisesti, koska sanoin, että tämä on vähän tämmöinen pintaraapasu, niin sitten meillä on tulossa jatkossa noita syväluotaavampia webinaareja, esimerkiksi just se DR:n, DP-visitin ja sitten tietoturvan ja muidenkin osalta, että niihin kannattaa osallistua ja käydä kuuntelemassa. Lähdetään tästä liikkeelle ja aloitetaan tämän purkaminen sen tuosta. Eli näissä Oraclen ratkaisuissa on se hyvä puoli, että nämä on mahdollista toteuttaa sekä pilvessä että on-premissä tai sitten vastaavasti hybridinä. Että aika paljon tällä hetkellä tehdään nimenomaan DR-toteutuksia sillä lailla, että meillä on siellä on-prem-konesalissa se tietokantapalvelin, jota sitten esimerkiksi varmistuksien tai muiden kautta niin replikoidaan tuonne pilveen, ja pilvessä on tämmöinen ikään kuin varasaitti, mikä sitten voidaan tarvittaessa nostaa pystyyn, jos iskee tuolla on-premissä se katastrofi. Toki tämä toimii sitten, koska tämä on tällaista hybridiajattelua, niin toimii moneen suuntaan, että voi olla myös pilvestä tänne on-premiin päin nämä samat toiminnallisuudet. Mutta varsin joustava arkkitehtuuri siinä mielessä toteuttaa ja ajatella ja mietiskellä näitä asioita, että ei tarvitse jumahtaa sellaisen ajatusmaailman, että toimii yhdensuuntaisesti jonnekin, vaan voidaan toteuttaa näitä asioita monelta eri kantilta ja jopa maantieteellisesti vähän hajauttaen. Tässä me nähdään vähän sitten mikä oikeastaan ajaa bisneksen kannalta vähän tähän HA- ja DR-ajattelumaailmaan. Tässähän täytyy myös oikeastaan olisi pitänyt aikaisemminkin sanoa, että välttämättä kaikille ei ole aina niin hirveän selvää, että mitä tämä HA ja DR, niin kuin High Availability ja Disaster Recovery on. Ne on toisistaan eroava asia jonkun verran paljonkin, mutta nehän menee käsitteenä aina välillä iloisesti sekaisin, että varsinkin voisin kuvitella, että business on sellainen, mikä ajattelee, että nehän on ihan sama asia, että korkea käytettävyys ja sitten tuommoinen vikatilanteista toipuminen, niin ne on kuitenkin vähän eri asia, niihin tarvitaan vähän erilaisia komponentteja. Esimerkiksi tämä High Availabilitystä, niin nostetaan heti kärkeen esille tämä Oraclen rakki. Tuossa kävi jo ilmi, että versiosta 19 lähtien niin tämä alkaa olla enää tuon Enterprise Editionin ominaisuus. Ja sillähän saadaan tosissaan rakennettua varsin järeitä ja erittäin vikaisia tosiaan, varsinkin jos sinne pistetään vielä tämä Disaster Recovery-ominaisuus perään, esimerkiksi Data Guardian, niin sillä saadaan toteutettua varsin vikaisia tosiaan luotettavia järjestelmiä. Voidaan sanoa, että tuommoinen ehkä kolmen noden rakki on jo varsin pätevä, varsinkin jos vielä siihen vähän lisää sitä maantieteellistä hajautusta, ainakin eri konesaleissa tapahtuvaa hajautusta, niin tällä päästään jo hyvin pitkälle aika kovillekin tuommoisille high availability vaateille. Toimii tuo rakki pilvessäkin tietyin reunaehdoin, mutta siellä ei esimerkiksi
se pakottaa sitten noiden virtuaalimasinojen käyttöön. Se ei ole sillä tietokantapalvelulla mahdollista vielä toistaiseksi ainakaan toteuttaa. Ja on olemassa siis tuo perusrakki. Sen lisäksi meillä on rakku OneNode, joka on aktiivi-passiiviklusterointi, toimii Windowsissa ja Linuxissa. Ja Windowsissa on vielä erikseen tämä Oraclen Failsafe-tuote, mikä on ilmeisesti 19 jälkeen myös jäämässä pois, varsinkin kun nyt 20-vuotiaissa ajetaan pikkuhiljaa siihen suuntaan, että tämä niin sanottu meidän dinosaurusten tuntema perinteinen tietokantamalli alkaa jäädä pois ja pakotetaan tai ohjataan vahvasti käyttämään sitä pluggable ja konttiteknologiaa, niin tämä failsafe alkaa jäädä pois, mutta tämä on Windows-maailmassa ollut varsin semmoinen hyvä ja kustannustehokas, etenkin noiden Standard Edition-kantojen kanssa saada tuommoisia aktiivi-passiiviklusterointeja aikaan. Ja sitten jos mietitään vielä vähän laitekulmaa tuohon noin, niin esimerkiksi näille, niin kuin tuossa yhdessä Matiaksen kalvossa oli hyvin esiteltynä nämä ODAt, niiden avulla on aika hyvä ja edelleen kustannustehokas tapa rakentaa hyvin vikaisietoisia ympäristöjä. Pikkuodalla voidaan rakentaa tämmöisen DP-visitin varaan toteutettuja HA-ympäristöjä, mutta ehkä enemmän kuitenkin DR-ympäristöjä voitaisiin sanoa näin, mutta sitten taas sillä isolla odalla, HA-odalla, niin silloin on mahdollista rakentaa aika järeitäkin tuommoisia täysin HA-yhteensopivia ympäristöjä. Eli siihen high availabilityin on tosissaan runsaasti erinäköisiä tuotteita, hyviä tuotteita tarjolla, ja sitten disaster recoveryin on myös mukavasti kaikkea, eli lähdetään tästä, varmaan osalle on tuttu tämä Oracle Data Card, joka tulee Enterprise Editionin myötä. Se on hyvä ja varsin semmoinen luotettava tuote siihen, että pystytään saamaan aikaan tämmöinen saittien välinen, primarin ja standby välinen ympäristö, jossa toimitaan aktiivi-passiivimoodissa nimenomaan tämän perus Oraclen Data Cardin kanssa, sanotaan tuo Basic DR niin sanottu, jolloin toimitaan täysin aktiivi-passiivimoodissa ja siellä sitten arkistologeja siirretään primarin ja standby-saitin välillä. On mahdollista automatisoida tuota toimintaa sillä lailla, että jos sitä huomataan, että masteri on alhaalla, niin toiminta voidaan siirtää automaattisesti tuonne DR-saitille tai sitten vaihtoehtoisesti niin käyttää tähän manuaalista lähestymistapaa. Itse olen ollut tuon manuaalisen kannalla aika paljon, koska se automatiikka saattaa välillä tehdä semmoisia asioita, mitkä ei ole mukavia. Ja sitten tämä aktiiviversio Data Cardissa, siinä on vähän enemmän jo älykkyyttä, ja tuossa nyt sanotaan tuossa slaidissa, että periaatteessa aktiivi, mutta kyllä mä sanoisin, että se on siinä aktiivin harmaalla alueella, että oikeastaan toistaiseksi, jos mennään näihin kaikkiin tuotteisiin, mitä meillä on HA:sta ja DR:stä tarjolla, otetaan nyt vaikka SQL Server mukaan, niin siinäkään ei ole täysin sellaista aktiivi ratkaisua vieläkään keksitty, että kyllä ne on aika aktiivipassiiveja, että tuommoinen rakki tarjoaa kuitenkin sen niin sanotun aidon aktiivi high availability, että siinä mielessä toi nyt. Toki siinä mielessä, että sitä voidaan sitten standby-kantaa käyttää lukuoperaatioihin, ja sinne on 19 version mukana tullut tänne mahdollisuus, että sitä voidaan käyttää myös, että sinne voidaan tehdä updateja, niin sitten sinne valuu sinne toiseen puoleen myös. Siinä on myös tuo, mikä tässä on hyvä, on tuo automaattinen korruption. Jos datassa on korruptioita, niin se pystyy sitä jossain määrin jopa korjaamaan, että tämmöiset esimerkiksi blokkikorruptiot, niin ne ei valuu välttämättä sieltä masterilta sinne standby-kantaan ja samalla sitten rikos sitä, että jos tulee se hetki, että pitäisikin siirtyä sinne standby-saitille, niin sitten siellä on data jo valmiiksi korruptoitunutta, niin tämä vähän sitä ennaltaehkäisee. Ja tässä on myös se mahdollisuus, että tältä saitilta voidaan ottaa varmistukset, että jos tuntuu siltä, että se primary on siellä kamalan kuormittunut, esimerkiksi varmistusten yhteydessä, tai ei löydy varmistuksille sellaista ikkunaa, että raportointi tahtoo käyttää
päivällä ja sitten esimerkiksi tietokantalataukset työllä, niin siinä ei ole oikein semmoista mahdollista ajaa varmistuksia, niin varmistukset voidaan ottaa sitten siltä standby-kannasta. Tämä tarjoaa siihenkin mahdollisuuden. Ja sitten Golden Gateista vähän kanssa. Se on ehkä tuotteena semmoinen, mitä ei välttämättä mielletä tämmöiseksi disaster recovery-tuotteeksi, että ehkä enemmän se on ollut replikointituote, mitä on käytetty, mutta toisaalta taas juuri tämä replikoinnin kautta se pystyy tarjoamaan aika hyvän suojan, jopa tämmöisen aktiivin, että periaatteessa, koska siellä on multimaster replikointia, niin sehän mahdollistaa sen, että yksi kanta voi olla siellä hyvinkin alhaalla ja muut on täysin käytettävissä, ja sitten kun kanta on taas tavallaan pelissä mukana, niin sitten se voidaan nostaa sinne replikointiin mukaan ja saavuttaa sillä taas sitten tämmöinen korkeamman tason käytettävyys. Ja esimerkiksi juurikin kun tehdään näitä päivityksiä, niin itse olen huomannut, että tätä Golden Gatea käytetään nyt aika paljon näissä Oraclen päivitysten tukena, versiopäivitysten tukena, jos on pakko tehdä päivityksiä mahdollisimman vähällä downtimella. Että jos business vaatii, että tässä ei saa olla kuin tunnin käyttökatko tässä kohtaa ja kanta on jossain antiikkisessa versiossa, niin sitten toi Golden Gate alkaa olla tuotteena semmoinen, mikä tulee hyvinkin kysymykseen. Sitä kannattaa myös vähän tutkasta. Ja sitten tuossa oli jo maininta tästä multitenantista, että siihen aletaan pikkuhiljaa mennä, ja sielläkin nyt, vaikka se nyt ei suoranaisesti ole mikään HA- tai DR-ratkaisu, niin sielläkin on niitä ominaisuuksia, tietynlaisia ominaisuuksia, esimerkiksi pluggable databases, että niitä voidaan kontista toiseen siirrellä ja päivityksiä, versiopäivityksiä ja sun muita päivityksiä sitten helpottaa tällä tavalla, niin se tulee olemaan sitten osa DPA DR-pakettia sitten tuossa 20 versiosta alkaa, ja kyllä siihen kannattaa jo tässä 19 versiossakin alkaa pikkuhiljaa tutustumaan, koska se sieltä aikanaansa tulee. Sitten nopeasti tuosta. Tässä on bisneksen kannalta ehkä, jos mietitään noita SLAta ja bisneksen vaateita, niin tässä sitten kuvasta näkyy, että on jaettu tuollaisiin erinäköisiin bronssi, silver, gold ja platinum tasoisiin arkkitehtuurin, nämä tai tämmöiset arkkitehtuurit. Ja niille on sitten erilaiset topologiakohtaiset tuommoiset vaateet sitten laitettu, että mitäkä pronssitasolla on, voi olla single instanssi eli yksittäinen instanssi ja backup, niin se ehkä sen pronssitason justiinsa kattaa, silver-tasolla vähän enemmän, gold-tasolla vielä enemmän. Sitten kun mennään tuonne platinum-tasolle, niin sitten alkaa se mietintä jo, että pitää olla konesaleja pari kappaletta ja pitää olla noi ratkaisut aika järeitä, että päästään tähän platinum-tasolle, mutta sanoisin, että gold-tasokin alkaa olla semmoista tietynlaista harvinaista herkkua, että vaikka tämä on äärimmäisen tärkeä aihe, tämä DR ja HA, niin kuin bisneksen kannalta, mutta valitettavasti siihen, sit kun sitä oikeasti alkaa sitä hintalappua katsella, niin sitten alkaa nuo vaateet kyllä niin sanotusti pienentyä. Ja sitten tässä vielä vähän tämmöisenä wrap-upina näitä eri teknologioita eri tarpeeseen, ja sitten täytyy toki mainita myös, että muistaakseni tuossa DP-visittiä jo vähän nostin esille. DP-visitistä meillä on tulossa pari viikon päästä ihan omanlaisensa sessio, tämmöinen webinaari, mutta se on äärimmäisen hyvä silloin, kun puhutaan tuommoisesta standard edition kannasta, on esimerkiksi justiinsa nämä pikkuodat hankittu eri konesaleihin, niillä saadaan äärimmäisen kätevästi hyvin vakaa ja stabiili tuommoinen disaster recovery-ympäristö rakennettu, ja sinne saadaan tuommoista pikkasen, ehkä sellaista manuaalista DR-toiminnallisuutta myös laitettua joukkoon, mutta sillä kuitenkin pystytään saavuttamaan semmoisia esimerkiksi päivityksen yhteydessä, versiopäivityksen, sun alustapäivityksien yhteydessä, niin saadaan sitä tietokannan downtimea oleellisesti kyllä pienennettyä. Et kaiken kaikkiaan Oraclella on äärimmäisen hyvä paketti erinäköisiä vaihtoehtoja, myös ulkopuolisia vaihtoehtoja on paljon.
Mutta yleensä näissä, kun aika monessa muussakin, niin ensimmäisenä sitä, kun Oraclesta puhutaan, niin katsotaan se, mikä meillä on lisenssimäärä. Sen jälkeen katsotaan, mihin rauta taipuu, ja sitten sen jälkeen ruvetaan miettimään, että mitä tällä kombinaatiolla, minkälaista DR meillä on mahdollista saada aikaan. Onneksi variaatioita jopa SE Standard Editionin suhteen on aika paljon tarjolla, joten siinä mielessä useimmiten löydetään semmoinen kaikkien kannalta hyvä, ja etenkin aika paljon itse on korostanut kanssa tässä tätä business-tarvetta, että kuitenkin se businesshän on se, joka sen käytettävyystarpeen siellä periaatteessa määrittelee. Talous on sitten se, joka antaa siihen rahat ja sanoo bisnekselle, että tällä sen nyt saitte, ladaan saitte, vaikka Versun halusitte. Ja tässä on kuitenkin tässä HADR-puolessa se, että tässä on paljon vaihtoehtoja, on myös äärimmäisen tärkeää, kun näitä lähdetään toteuttamaan. On se testaus ja dokumentointi, versioit, pitää katsoa, että ne on yhteensopiva laitepuolella ja että kaikki on sertifioitua keskenään. Se on siinä vaiheessa inhottava mennä sinne Oraclen tuen portille kolkuttelemaan, jos ei ole sertifioituja palvelimia esimerkiksi, niin siellä saattaa tulla hyvinkin tylyjä vastauksia. Mutta se oikeastaan siitä HA-puolesta tässä kohtaa, tästä siis enemmän näitä seminaareja, webinaareja meitä. Seuraavaksi mä käyn vähän tällä lailla samanlaisella pintapuolisella raapasulla tätä tietoturva-asiaa, että minkälaisia keinoja ja metodeja meillä olisi mahdollisesti tarjolla siihen, että sitä sensitiivistä dataa siellä tietokannassa voitaisiin suojata, kun nyt meillä on DR ja HA kunnossa, niin sen jälkeen voidaankin sitten ruveta miettimään, että miten se sitten saadaan suojattua se data, ettei käy sillä lailla, että sen käy sieltä joku pöllimässä tai joku korruptoi sen tahallaan tai muuta vastaavaa ikävää sille tapahtuu. Ja edelleen tietokannan näkökulmasta Oracle-lähtöisesti keskitytään näihin asioihin. Ja siitä taas lähdetään. Ja sitten tässä on Oraclen lähtökohtaisesti tämmöisiä tapoja, millä sitä Oraclen tietokantaa voidaan alkaa tietoturvallisesti katselmoida, eli kontrolloidaan, monitoroidaan ja kryptataan. Tuo kryptaus on noista itse asiassa jo semmoinen, mikä oikeastaan kannattaisi olla jo käytännössä. Pilvessähän se tapahtuu jo natiivisti, on-premissa sen joutuu vielä ottamaan käyttöön. Mutta sillä mahdollistetaan se, että se data on siellä tietokannassa kryptattuna, plus se tietenkin, että myös tietokannasta lähtevät varmistukset sekä export-dumpit ja ylipäätänsä data, mikä sieltä tietokannasta otetaan irti, niin sen pitäisi olla sellaista, mihin ei ihminen pääse sitten väliin ja lukemaan sitä, varsinkin jos se on tuollaista sensitiivistä ja sisältää kriittistä tietoa. Monitorointi on äärimmäisen tärkeää, että pystytään jo ennalta tunnistamaan niitä uhkia ja tämmöisiä anomalioita, mitkä siihen tietokantaan tulevaan liikenteeseen ilmaantuu esimerkiksi. Isoja datamääriä, jos haetaan, sen pitäisi ehkä jo nostaa vähän tällaista lippua ylös. Sitten semmoinen epätavallinen käyttö, epämääräiset käyttäjät siellä kannassa, jos sellaisia on mahdollista auditoinnin kautta saada pois. Ja sitten luonnollisesti ehkä se kuitenkin näistä kaikista helpoin toteutettava olisi ihan vain se, että oikealla ihmisellä on oikea access sinne kantaan, ei kenelläkään muulla. Ja seuraavaksi sitten katsotaan vähän, että minkälaisia tavallaan tämmöisiä vyöhykkeitä tässä datan ympärille voidaan rakentaa, että se keskiössä on aina se data ja käyttäjät, ja sitten siellä on nämä arvioidaan, mikä on se tavallaan se datan arvo, status, tunnistetaan nämä uhkat, mitkä siihen datan käyttöön, saatavuuteen liittyy, ja sitten estetään nämä niin sanottu datan väärinkäyttö ja se, että se data pystytään sieltä tietokannasta
estetään sen datan väärinkäyttö ja estetään, ettei se joudu väärin käsiin tavallaan. Sitten puhutaan tämmöisestä Cloud Ready Databaseista, niin tässä vaan pohjustetaan sitä, että jos se tietokanta viedään pilveen, niin siellä on hyvä olla jo tietyt asiat valmiina. Mainitsin tuossa noin, että cloudissa se kryptaus on jo arkipäivää, niin sitä kannattaa alkaa harjoitella, jos se on vaan mahdollista, niin jo tuossa on-prem puolella siellä omassa konesalissa. Siinä on muutama vippaskonsti, millä se TDE:llä, kun sitä tehdään, niin se on suhteellisen suoraviivasta, mutta se avainten hallinta siinä on sitten, mikä tulee semmoiseksi omaksi laatikokseen tavallaan tähän toimintaan, että avainten hallinta pitää olla sitten kunnossa. Ja sitten seuraavana, kun on puhuttu tuosta kryptauksesta, niin mitä asioita, tämmöinen porrasmainen rakennelma siitä, että mitä muita asioita siinä pitäisi ottaa huomioon. Puhuin tuosta avainten hallinnasta, se alkaa olla hyvin tärkeää siinä vaiheessa, kun on toi tietokanta kryptattu, että jos ei ole avaimia, niin ei sillä kryptatulla tietokannallakaan ihan hirveästi kun ei sinne kiinni pääse. Sitten on tämä access control, eli estetään epätoivotuilta ihmisiltä tai ylipäätänsä sellaisella henkilöllä, jolla ei ole oikeutta sitä dataa nähdä, niin estetään se datan näkeminen. Auditoinnista alertit tietenkin, blokataan ehkä liikennettä silloin, kun huomataan siinä esimerkiksi siinä tietokannan palomuurissa, että nyt alkaa olla epämääräistä liikennettä tässä näin, niin aletaan blokkaamaan sitä liikennettä. Ja sitten ihan tuo datamaskaus. Datamaskaus on kanssa semmoista suhteellisen tärkeää asiaa nykypäivänä, koska aika paljon vieläkin tehdään sitä, että otetaan se tuotantokanta ja lyödään se sinne testiin, ja se on ihan sellaisenaan siellä, eli siellä on kaikki luettavissa ihan kenen tahansa, joka ei välttämättä tarvitse sitä lukeakaan, niin se datan maskaus, miten se saavutetaan vielä sillä lailla, että esimerkiksi hetuja ei välttämättä voidakaan maskata sellaiseksi upuksi, vaan niitä pitää olla järkevästi luettavissa, että se sovellus, jota testataan, niin se tavallaan pystyy myös sitä dataa hyväksi käyttämään. Ja tästä sitten lähdetään tuohon ajatusmaailmaan siitä, että tämmöinen nollatrasti, että kenenkään ei periaatteessa luoteta, kun puhutaan tietoturvasta. Että kaikki nämä pitäisi olla jo oletusarvoisesti, kun laitetaan ympäristö käyntiin, niin siellä pitäisi olla jo oletusarvoisesti kaikki päällä, kaikki ominaisuudet käytössä, mitä on ajateltu siihen ottaa, että ei lähdetä sillä lailla rakentamaan sitä, että laitetaan tietokanta, sitä aletaan testaamaan ja todetaan, että kunhan tämä saadaan kuntoon, niin sen jälkeen aletaan lyömään näitä tietoturvaominaisuuksia päälle, koska siinä aika usein käy sitten juuri päinvastaisella tavalla, että esimerkiksi jos on olemassa tietokantapalvelin ja sillä on palomuuri lyödään päälle tässä vaiheessa, todetaan, että nyt ei toimi oikeastaan yhtään mikään liikenteet, ei mitään, että palomuurisääntöjä pitää viilata jatkuvasti, ja todetaan, että viilataan sitten joskus, ja sitten se palomuuri sille palvelimelle jää laittamatta päälle, ja sama koskee aika paljon näitä muitakin ominaisuuksia, mitä siellä on. Että kaikki heti päälle ja mielellään sitten viilataan sen jälkeen. Ja sitten tästä vielä oikeastaan tämmöinen kalvo tästä Oracle-näkymys siitä, että minkälainen se voisi olla se maksimiturvattu tietokanta, että siellä on oikeastaan kaikki nämä käsitellyt palikat. Siellä on tietokannan palomuuri, joka kerää eventtejä, jotka tallennetaan taas Audit-valttiin. Ja sitten tietokanta kerää auditointitietoja ja eventtitietoja, joka kanssa lyödään sinne Audit-valttiin. Se Audit-valtti on salattu paikka, että sinne ei pääse kuin tietyt käyttäjät käsiksi. Välttämättä DPAkaan ei enää ihan joka paikkaan pitäisi päästä käsiksi. Sitten on toi kryptaus päällä ja avaimet siellä Oracle-valtissa. Testidata ja devit-data on maskattu ja mahdollisesti vielä otettu semmoisia subsetteja sieltä tuotantokannasta, mitkä on testin kannalta järkeviä, että periaatteessa nykymaailmassa, että liikuteltaisiin ja käsiteltäisiin vain sellaista datamäärää, mikä on tarpeellinen oleellinen testauksen ja sen sovelluksen testaamisen kannalta. Ja tässä tämmöinen pieni yhteenveto oikeastaan kaikesta, että kaikki tapahtuu kerroksissa. Tämä on vähän niin kuin sipuli. Data on siellä alhaalla, ja sen päälle aletaan lyömään näitä erilaisia turvakerroksia, että siellä on kryptausta ja autentikointia,
monitorisointi, auditointi ja monitorointi ja sitten sitä kautta myös liikenteen blokkaaminen. Turvalliset tietoturvalliset konfiguraatiot niin palvelinten kuin tietokannankin osalta, ja sitten data on mahdollisesti vielä maskattu siellä, jos sitä viedään sieltä tietokannasta pois. Että periaatteessa se on myös tärkeä pointti tässä tietokannan tietoturvassa miettiä myös sitä, että se data on aina kryptattua tai salattua, maskattua silloin, kun se otetaan sieltä tietokannasta pois esimerkiksi AirManilla tai sitten datapumpilla ja siirretään johonkin toiseen paikkaan, niin myös sen matkan se olisi sellaista, että siihen ei pääsisi väliin. Mulla alkaa olla esitys lopullaan, mutta tässä kohtaa mainitsen vielä tämän asian tästä, kuinka näitä tietoturvapoikkeamia sun muita on nykyään helppo sieltä tietokannasta tietokantapalvelimelta kerätä. Oracle tarjoaa tämmöisen työkalun kuin DB-SATTI, joka ajetaan sinne raportin. Se generoi siis raportin, joka kattaa Oraclen näkemyksen tietoturvapoikkeamista. Siitä tulee kiva raportti, joka on ihan HTML-muotoisesti kateltavissa. Näitä on nyt jonkun verran tuossa pyöräytelty ja todettu, että sieltä saa itse asiassa ihan järkevää dataa irti, ja tuo kannattaa melkein DPA:n tai ihan kenenkä vaan, joka sen pystyy. Se ei ole kovin Amerikan temppu sinne kantaan ajaa, että kannattaa pyöräyttää tuo sieltä läpi, katsoa se raportti, että mitä siellä voisi olla sellaista, mikä on parannettavaa, ja jos ei itse siitä selviä tai tuntuu hankalalta, niin sitten apujakin löytyy esimerkiksi vaikka meiltä. Mutta mulla on nyt oikeasti aika loppu ja olen jo yliajalla tässä, pahoittelen, olen suhteellisen kova puhumaan, kun vauhtiin pääsen, mutta omalta puoleltani kiitän ja toivotan kaikille oikein hyvää päivänjatkoa. Kiitoksia Petri. Pikkasen tosiaan ollaan yliajalla, pahoittelut tästä. Pari kysymystä on semmoisia, mitkä vielä tuolla on noussut esiin, ja pyytäisin oikeastaan, että Petri niihin vastaisi. Samalla laitoin tuohon ruutuun vielä näkyviin seuraavat webinaarit, mitkä meillä on tulossa 2 viikon päästä 24. päivä marraskuuta samaan kellonaikaan, ja tiistai tämäkin, niin käydään läpi tarkemmin Standard Edition -lisenssien rakennettava DR-ympäristöä, eli DB-Visit-webinaari. Siellä Sebastian Sturholm tuolta Oy Herforsaabelta kertoo niiden omasta DB-Visit- ja ODA-ympäristöstään. Ja sitten jos nämä tietokannan tietoturvapuolen kysymyksiä heräsi ja haluaisitte vastauksia, niin 8.12. pidetään taas tiistaina samaan aikaan yleisluontoinen eri tietokantateknologioihin pureutuva tietoturvasessio, missä tarkastellaan laajemmin, miten tietokantojen tietoturvaa teknologian riippumattomasti voidaan lähteä parantamaan. Mutta 2 kysymystä vielä on vastaamatta. Tosiaan materiaalit, jotka tähän vastattiin aikaisemmin, eli nämä on saatavissa jälkikäteen, mutta sitten tässä on kysytty, onko Oracle Sharding tavallaan HA kautta DR-vaihtoehto esimerkiksi Zero Downtime upgradea varten. Mitä sanoisit, Petri? Petri sanoi, että mä en sitä tähän esitykseen vielä ottanut, mutta kyllä se periaatteessa tarjoaa juurikin nuo mahdollisuudet, että sitä periaatteessa voidaan myös. Menee mun mielestä vähän samalle harmaalle alueelle kuin toi Golden Gate ja multitenantti, mutta on mahdollista kyllä käyttää juurikin tuossa suhteessa. Eli tarjoaa tuon 0 downtimein päivitystilanteissa. Ja on maksullinen ominaisuus. TDE on lisensoitava tuote. Joo, eli tosiaan data encryption, kun on-premise-ympäristöön halutaan ottaa käyttöön, niin siihen pitää ostaa sitten optiona Advanced Security Option, josta sen saa sitten käyttöön. Mutta kuten Petri mainitsi aikaisemmin, niin cloudissa nämä alustat ja kannat on kryptattuja jo natiivisti, jolloin mahdollistaa tietysti aikamoista kulukontrollia, jos tämä kryptaus on liiketoimintavaatimuksena ja ei ole mahdollista ottaa EE:tä ja optioita sitten käyttöön tässä on-prem-maailmassa. Meillä on 19. päivä tammikuuta käydään läpi näitä OCI-kyvykkyyksiä, missä tuotakin sitten taklataan. Mutta tässä on vielä yksi kysymys.
Tietokantapalvelimen verkkoliikenteen salaus. Kannattaako vaivautua? Esimerkiksi SQL-netin ja sovelluspalvelimia klienttien väliin. No itse sanoisin, että jos tuntuu, että se data on sellaista äärimmäisen tärkeää, niin kannattaa sille antaa mahdollisuus. Jos on yhtään mahdollisuutta, että kuljetaan sensitiivisen datan kanssa tuolla julkiverkossa, niin ihan ehdottomasti. Ja tuon network encryptionhan on ollut jo pidempään ikään kuin ilmainen toiminnallisuus, että sitä voi sinänsä kokeillakin ilman, että sillä on kustannusvaikutusta muuta kuin työn osalta. Täytyy aina muistaa, että se on se data, mikä nämä asiat määrittelee. Että jos siellä kulkee henkilödataa, niin silloin se kannattaa kryptata se liikenne kuitenkin, vaikka oltaisiin sisäverkossa tai ainakin. Mutta ihan ehdottomasti silloin, jos käytetään tuolta julkisen internetin kautta, niin silloin luonnollisesti. Ollaan vähän yliaikaa, pahoittelut tästä. Kaikilla on varmaan kiireiset päivät tiedossa ja pitää lähteä eteenpäin. Toimitetaan osallistujille nämä materiaalit. Jos haluaa niitä esimerkiksi Männistön mainitsemia linkkejä ja dokumentti-ideitä tarkastella, niin löytyy sitten dokumentista tai voitte esimerkiksi tätä videotakin sitten jakaa eteenpäin kollegoille, jos joku olisi halunnut tulla kuuntelemaan, mutta ei sopinut aikatauluihin. Eli tässä vaiheessa iso kiitos Petrille, iso kiitos Jukka Männistölle asiantuntemuksesta näiden teemojen ympäriltä. Kiitoksia kuulijoille. Toivon mukaan saitte jotain mukaan otettavaa tästä. Ja tervetuloa mukaan näihin jatkovebinaareihin. Pyritään pitämään aika tiukkoja aihealueita jatkossa, missä hyvin spesifiin aihealueeseen otetaan kantaa. Ja toivottavasti nähdään teitä näissä jatkovebinaareissa myös. Kysymyksiin on vastattu ja tähän onkin sitten hyvä lopettaa. Eli oikein hyvää päivän jatkoa kaikille.